Ja NHL-pelaajien ilmasilta Turkuun ja erityisesti Tutoon jatkuu. Tänään kaupunkiin saapui Winnipeg Jetsissä pelaava puolustaja Teppo Numminen, jonka vakuutusmaksuista päästiin loppujen lopuksi yksimielisyyteen. Nummisen tulosta Tutoon on spekuloitu pitkin syksyä ja nyt mies pukee joukkueen sotisovan päälleen. SM-liigassa mies on jäällä ensi kerran reilun viikon päästä torstaina vieraspelissä Tampereen Ilvestä vastaan.